10 vankia pakeni hiljattain yhdysvaltalaisesta vankilasta New Orleansissa, Louisianassa. Kyseessä ei ollut mikä tahansa vankilapako, vaan suunniteltu, koordinoitu ja lähes täydellisesti toteutettu operaatio. Viranomaisten mukaan ainakin yksi vangeista oli karannut aiemminkin, ja tällä kertaa hän ei ollut yksin. Pako tapahtui Orleans Justice Centerin vanhassa siivessä, jota käytetään edelleen tilapäiseen säilöönpitoon. Vangit onnistuivat irrottamaan vessan viemäriluukun, ja siitä he laskeutuivat putkistoon, joka kulki rakennuksen alta ulos. Heidän liikkeensä olivat tarkkaan ajoitettuja. Vartijoiden taukoja hyödynnettiin, rakennuksen heikkouksia tunnettiin, kukaan ei huomannut pakoa, ennen kuin tarkastuksessa seuraavana aamuna kävi ilmi, että 10 vankia oli kadonnut. Yksi pakenijoista oli Jermaine Thompson, jonka epäiltiin aluksi olevan ensimmäistä kertaa mukana tällaisessa tempussa. Myöhemmin kuitenkin kävi ilmi, että Antoine Adams, yksi 10 pakenijasta, oli karannut samasta vankilasta jo aiemmin vuonna 2022, käyttäen täsmälleen samaa reittiä. Hänen aiempi karkureittinsä oli paljastanut rakennuksen heikkoudet, ja nyt häntä epäillään tämän pakoryhmän johtajaksi. Viranomaiset julkaisivat kaikkien 10 karkurin nimet, kuva, heitä syytettiin eri rikoksista, mukaan lukien aseellisia ryöstöjä, huumerikoksia ja väkivaltarikoksia. Monet heistä odottivat tuomiota tai olivat säilössä tutkintavankeina. Viranomaisten mukaan 6 pakenijaa on saatu jo kiinni. Yksi jäi kiinni omasta kodistaan, poliisi sai vinkin ja löysi hänet nukkumasta. Toinen oli tyttöystävänsä kodissa, missä hän piileskeli vaatekaapissa. Kolmas pidätettiin, kun hän meni Instagram-liveen, jonka taustalta FBI tunnisti sijainnin. Loput 3 on otettu kiinni tarkastuspisteissä tai poliisin tutkinnan seurauksena. Tällä hetkellä 4 vankia on edelleen karkuteillä. Viranomaisten mukaan pakenijat ovat saattaneet paeta Louisianasta pois, ja osa heistä liikkuu todennäköisesti kohti länttä, Arizonaan tai jopa Meksikon rajalle asti. Valvontakameramateriaalia on saatu, jossa 3 henkilöä vastaa karkureiden tuntomerkkejä Arizonan alueella. FBI, US Marshals ja paikalliset poliisivoimat tekevät tiivistä yhteistyötä. He uskovat, että loput vangit saadaan kiinni ennen pitkää, mutta aikaa kuluu. Pako on herättänyt paljon keskustelua vankilan turvallisuudesta. Orleans Justice Center on saanut kritiikkiä jo vuosia ylikuormituksesta, huonosta ylläpidosta ja henkilöstöpulasta. Tämän paon jälkeen vankilan johto on luvannut uusia tarkastuskäytäntöjä, teknisiä uudistuksia, viemärijärjestelmän sulkemisen tai vahvistamisen. Loppu New Orleansin vankilapako on yksi viime vuosien rohkeimmista ja onnistuneimmista. Vaikka suuri osa pakenijoista on jo saatu kiinni, tapaus osoittaa, kuinka haavoittuvia jopa tiukimmin vartioidut laitokset voivat olla. Seuraa kanavaa saadaksesi jatkossa lisää päivityksiä ja muita vastaavia tapauksia ympäri maailmaa.